Että se on tosi mahtava asia, että Jumala ilmestyy, kun rukoillaan ja kaiukkaa evankeliumia joka ainoalle ihmiselle. Että ihmiset tietää, mitä heidän tulee tehdä. Ja ihmiset voivat kokea pelastuksen ja pelastusvarmuuden. Sitä varten me tässä ajassa ollaan, että me pidetään esillä elämän sanaa. Se on meidän tehtävämme. Me ei sitä osata aina niin hienosti ja sillä tavalla tuoda, mutta me tiedetään sitä, että Jumala korjaa sitten meidän virheitä. Ja Jumala osaa puhua ihmiselle pyhän henkensä kautta sillä tavalla, että sillä on aina vaikutus. Kiitos Jumala, koska Jumala rakastaa ihmisiä ja hän pelastaa, haluaa pelastaa ihmiset ikuiselta tuholta ja kadotukselta. Ja siksi me kaiutamme evankeliumia, jossa on muuttava voima tänäkin päivänä. Kiitos Herralle ja siitä me iloitsemme, että on seurakunta, jonka kautta evankeliumi menee eteenpäin, jonka kautta evankeliumin työtä tehdään. Ja on miehiä ja naisia, jotka on alttiudet kengät jalassa ja haluaa tehdä evankeliumia kuille ja aitovierille. Kiitos Herra ja tekin täällä ja me sitten kiinnellä ja missä kuljetaankaan. Kiitos Herralle. Mutta tänään ollaan tässä. Ja Jumala tietää meidän sydämen tilan. Hän tietää sen kaipuun, mikä sinun elämässäsi ehkä tällä hetkellä on. Hän tietää sen, ehkä elät vaikeita aikoja. Ehkä elämässäsi ahdistusta, kärsimystä, sairautta. Ehkä monenlaista elämän vastamäkeä. Ehkä yksinäisyyttä. Ehkä päiviä, jolloin et haluaisi nousta sängystä ylös, koska elämä on vaikeaa. Mutta kuulemma voisin sanoa oman kokemuksenkin perusteella, kaikki nämä asiat kuuluvat tähän meidän elämänskaalaan. Me olemme vain ihmisiä tässä ajassa ja me ollaan samojen lakien alla kuin kaikki muutkin ihmiset. Ja siksi meidän elämämme tulee kaikenlaisia asioita. Ja kuitenkin kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, että Jumala rakastaa. Monta kertaa ihmiset kysyy muutakin, että mitä kuuluu? Ei heti viimeksi. Monta kertaa, niin mä sanon, että ihan hyvää kuuluu. Ja monta kertaa ajattelen, että sanonkohan mä nyt ihan rehellisesti. Mutta kyllä mä sanoin. Koska pahankin on palveltava Jumalan hyviä tarkoituksia. Meidän elämään kuuluu huonoja ja hyviä päiviä. Ja me tiedämme sen, että kaikki on siunaus meidän elämäämme. Kaikki on Jumalasta. Ja me tiedämme sen, että Jumala kasvattaa meitä ikuisuutta varten. Ja siksi me voidaan sanoa, että meille kuuluu hyvää, vaikka se päivä ei olisi ihan putkessa. Mutta me tiedetään, että Jumala tekee työtä, hyvää työtään meissä. Ja hänen tarkoitusperänsä on aina se, että me pääsemme eteenpäin ja me pääsemme kokemaan Jumalan läsnäoloa, siunausta ja johdatusta. Ja tänään mulle tuli mieleeni eräs asia, kun tuossa aamulla sitten rukoilin tämän kokouksen puolesta, niin mun yhtäkkiä mun sisäisessä maailmassa rupesi soimaan sellainen erämaalaulu. Ja ihan mä koin sen, että kyllä Jumalan henki rupesi mulle puhumaan sellaista aiheesta, kun me olemme erämaassa. Jeesus, Jumalan poika, kulki tämän tien. Hän oli erämaassa. Ja hän tietää ne kiusaukset, hän tietää, mitä hän, koska hänen elämänsä asetettiin näitä kiusauksia, vihollinen asetti. Hän tietää, kun hän on kulkenut erämaa taipaleen, miltä tuntuu olla erämaassa. Ehkä sä tänään olet todellisesti erämaassa. Mikä sinut on sinne ajanut, Jumala sen tietää, mutta muista, että se on kuitenkin siunaus sun elämässäsi. Ehkä sut ajoi sinne elämän olosuhteen, niin kuin sanoin jo, sairaus, taloudelliset vaikeudet, yksinäisyys, tulevaisuuden pelot, masennus. Niitä on monia tekijöitä ja koet, että olet tänään erämaassa. Jumala on sallinut erämaan elämäsi, mutta muista, että sillä on oma tarkoitusperänsä ja siinä on oma siunaus. Kun sinä sieltä palajat sitten, niin palajat hengenvoimassa, niin kuin Jeesuskin palvelustehtävänsä palasi hengenvoimassa, mutta läpi oli käytävä tämä elämän vaihe. Niin on meidänkin käytävä tämä elämänvaihe läpi uudelleen ja uudelleen. Mutta kuitenkin se kirkastaa meidän elämässämme Kristuksen nimen. Ja hän haluaa opettaa meidät tuntemaan enemmän Kristusta. Sitä varten me elämme, että me opimme tuntemaan elämän Kristusta.
elämässämme enemmän Kristusta. Jos et vielä ole uskossa, elämässäsi on näitä tilanteita, niin olet joutunut siksi siihen, että sinä oppisit tuntemaan hänen, joka haluaa sinut kutsua pelastukseen ja antaa sinulle pelastusvarmuuden. Ja erämaassahan me koimme monta kertaa sen yksinäisyyden. Ja monta kertaa me emme haluaisi sitä kokea, mutta mä haluan muistuttaa sinua siitä, että Jeesuksen siunatuimmat hetket Jumalan kanssa olivat yksinäisyydessä. Ja monta kertaa hän opetuslastensa kanssa meni nimenomaan autioon paikkaan, ollakseen isänsä kanssa yhteydessä. Niin on meidänkin elämässä ja sinunkin elämässäsi. Erämaa on siitä ihana paikka, että siellä syntyy myös syvä jano. Siellä syntyy, koska siellä on ainainen helle ja ainainen kipu. Ja ainainen sellainen tiede, kun erämaassa on se hiekka-aavikko, se heittää silmillemme monta kertaa sellaista, että meidän näkökykymme menee. Mutta samalla meissä syntyy syvä jano ja etsiminen Jumalan puoleen. Kiitos Herralle. Oikea jano synnyttää oikean kohteen, Jumalan puoleen. Ja erämaassa meidän täytyy muistaa, että siellä on myös ohdakkeita ja siellä on orjan tappuroita. Ja ne haluaisivat pistää meidän, monta kertaa ne pistääkin meidän vaelluksessamme, meidän jalkoihimme. Mutta me voimme erämaassa kuitenkin palvella sillä tavalla, että me emme lankea, ystävät. Sielläkin voima. Siellä on Jumala antanut sellaiset mahdollisuudet kuitenkin, niin kuin Jeesuksellekin, että meidän ei tarvitse siellä katkeroitua eikä langeta. Meillä on kompassi erämaassakin, Jumalan sana. Niin kuin me muistetaan, että Jeesuskin Jumalan sanalla vastusti, hänellä oli aina vastaus viholliselle, Jumalan sanasta. Ja niin on meilläkin kompassu, joka avulla me menemme läpi nämä erämaavaiheet. Kiitos Jumalalle. Siellä on elementtejä erämaassa ja olosuhteita, joiden avulla me voidaan taistella voittoon asti. Ja kuule, kun mä ajattelen erämaata, ja kun karavaanitkin menee siellä erämaassa, niin onhan siellä aina majapaikkoja. Kyllähän niiden pitkien matkojen ja vaiheiden jälkeen heillä on majapaikkoja, niin meidänkin elämässä. Jos on pitkäkin erämaa, siellä on majapaikkoja, missä levätä. Kiitos Herralta. Me emme ole siellä yksin, mutta Jumala haluaa meille jotakin osoittaa Kristuksesta meille siellä. Kiitos Jumalalle. Jumalan sanan avulla me menemme läpi. Mä haluan lukea täällä vielä muutaman paikan tätä Raamatusta. Jesajan kirjasta, 44 luku. Sillä minä vuodatan vedet janoavaisen päälle ja virrat kuivan maan päälle. Minä vuodatan henkeni sinun siemenesi päälle ja siunaukseni sinun vesojesi päälle. Niin. Näin se on. Erämaassa me saadaan juoda. Erämaassa meille annetaan Jumalan virta. Ja hän avaa sieltä oikein lammikot meidän elämäämme, että me saamme virkistyä ja virvoittua. Täällä on toinenkin paikka vielä. Näin on hamaa siihen asti, kunnes meidän päällemme vuodatetaan henkikorkeudesta. Silloin erämaa muuttuu puutarhaksi. Kiitos Jumala. Näin on tämä Jumalan ihmeellinen suunnitelma aina. Sen jälkeen, kun me ollaan siellä ja tullaan sieltä erämaasta ja sielläkin saamme niitä virvoituksia, lepopaikkoja majapaikassa. Mutta sieltä tullaan, niin Jumala muuttaa erämaan puutarhaksi. Se on ihan varma paikka. Ja tällainen asia tuli mun mieleen ja mä uskon, että se jollekin on tänään. Sä olet tällaisessa erämaassa, mutta muista, että Jumala, kun ilmestyy, se erämaa muuttuu puutarhaksi. Ja Jumalan siunaus konkretisoituu sun elämässä ihan ihmeellisellä tavalla. Älä siksi ole hämmästynyt, jos nyt oletkin tällaisessa tilanteessa. Jumala kyllä vie sinut läpi kaiken. Ja vielä sinä saat kiittää häntä hänen kasviensa avusta. Vaikka tänä päivänä olisit hämilläsi, mitä tämä kaikki on, niin muista, että Jumala vie voittoon alkamisen työn. Totisesti hän on voimallinen Jumala ja hän vastaa rukouksimme. Hän seisoo meidän rinnallamme silloinkin, kun me olemme elämässämme kaikista heikoimmalla. Niin hän ojentaa auttavan kätensä ja hän nostaa kantaa ja pelastaa. Me tiedämme sen, me olemme itse kokeneet sen pimeässä laaksossa, kuinka Jumala on nostanut meidän jalkamme jälleen autuuden kallelle. Ja me voimme iloittaa
iloita, vaikka olosuhteet puhuisivat meitä vastaan, niin me voimme iloita, koska meidän pelastajamme elää. Meidän vapahtajamme elää ja hän auttaa voideltuansa. Kiitos Jumalalle. Saat olla vakuuttunut siitä, että tänä iltana hän on sinun elämässäsi kontrollissa. Hän on kontrollissa sun elämässäsi. Muista se, että hän on se, joka viimeisenä seisoo meidän muutimme päällä. Kun me pidämme vain suhteemme ylöspäin kunnossa, kun me emme aina synnin tulla väliin, kun me haluamme olla avoimia hänen edessään, tunnustaa syntimme ja hyljätä ne, niin aina uudelleen ja uudelleen meille koittaa Jumalan armo. Vain synti voi erottaa, vääryys voi erottaa meidät Jumalasta. Mutta kiitos Herralle, että Kristuksen veressä on tänäänkin valtava voima. Golgatan työ on täydellinen. Rosoisella puulla maksettiin ja kannettiin meidän kaikki syntivelkamme. Ja kun hän sanoi, se on täytetty, se kattaa kaikki maailman synnyt, kaikenlaiset pahatteot. Kiitos Jumalalle. Ja hänen verensä kautta vain meillä on pääsy Isän sydämelle asti. Ja pidetään tämä Kristuksen veri niin kallisarvoisena meidän elämässämme, että me alati joka päivä haluamme siihen tukeutua, siinä puhdistua. Ja sen voimasta mennä eteenpäin. Kiitos Jumalalle. Kristuksen veri, siinä on valtava voima. Jeesuksen nimessä on valtava voima. Siksi me menemme voittosaatossa eteenpäin. Se on hänen työssä. Kiitos Herralle. Siunausta meille jokaiselle tänään. Ja saakoon Jumalan pyhän hengen virta oikein vuotaa meidän sydämemme. Ja virvoittaa meitä. Hän antaa väsyneelle väkeä yllin kyllin. Hän antaa uuden voiman niille, jotka häntä odottavat. Kiitos. Aamen.